Iso vitun kaupunki, täällä on 22 miljoonaa ihmistä. Täällä jengi vetää crackia kadun sun muuta. Tää ei ole ehkä, tää on vähän sellainen, että tiedät sä. Mut mä aina sanon näin, että Sao Paulo on, kun on se elokuva Herkuleksesta, Disney Herkules-elokuva, niin siinä menee se yhtä iso kaupunki, joka on täynnä katastrofeja, paljon jengiä. Mut se on Sao Paulo, tiedät sä. Tää Sao Paulo on vähän tällainen, että mä asuisin siellä farmilla ihan helvetin pitkällä täältä. Joo. Niin ihan eri mesta ja tälleen. Onko se kuinka pitkä täällä? Lentokoneella joku puolitoista tuntia. Okei. On siinä. Ja tullut Aleksille heti. Ihanaa. Yeah. Yeah. Sä paljon katsoin. No 127. On täällä jengi. Kaikki tullut. Kerro Aleksille alieneista ja ihmislemmikeistä. No mä mietin vaan, että onko ne alieneilta, että kun ihmisiä on koiria, kissoja, lemmikkinä, niin onko alienet ikinä niin napannut ihmisiä, että siinä oli omia ihmisiä lemmikkejä, että ne pitää jossain pienessä huoneessa, että ne vaikka koko se sinne. Voihan se ollut, ei sitä tiedä. Sitten jotkut ihmiset on ollut 20 vuotta tuossa alienien aluksessa, ei ole ikinä toista ihmistä. Ja silloin toisella alienilla on kans ihminen lemmikki, ja sitten tapaa, hei jumala, oot sekä ihminen, tiedätkö? Kaverit oli jo, että meikö se vetää Timon kanssa sieniretken johonkin. Voi olla, että tulee skippi, mutta en mä tiedä mihin se. Ei täällä ei ole hirveästi me ollaan niin, tää on vittu iso kaupunki. Tää on iso paskala ja tää on oikeesti, jos sä mietit niin Brasilia, niin Brasilia kokemuksen tää on tosi huono kaupunki. Tää on vaan iso vitun kaupunki, tää on 22 miljoonaa ihmistä. Täällä jengi vetää crackia kadun sun muuta. Tää ei ole ehkä, tää on vähän sellainen, että tiedät sä. Mut mä aina sanon näin, että Sao Paulo on, kun on se elokuva Herkuleksesta, Disney Herkules-elokuva, niin siinä menee se yhtä iso kaupunki, joka on täynnä katastrofeja, paljon jengiä. Se on Sao Paulo, tiedät sä. Tää Sao Paulo on vähän tällainen, että mä asuisin siellä farmilla ihan helvetin pitkällä täältä. Joo. Niin ihan eri mesta ja tälleen. Onko se kuinka pitkä täällä? Lentokoneella joku puolitoista tuntia. Okei. On siinä. Kyllä mä katsoin jotain kuvia jo nopeasti niinku Sao Paulosta. Pelkkää, että se nyt tuli betoniviidakko. Vittu nyt jää vähän prassikokemus. Joo. Joku kysyy, että pärjäisitkö sä Vavan Sambella? Totta kai pärjäisin. Onks toi Ego, joka sanoo... Pitkä lento takana ja aivot ihan sekaisin. Tai sit se on tää Timon seura tarttuu. Tyhmyys on heti alkaa vähän niinku kuolla valuu poskelle. Aivossa on tippuu. Näistä tulee kolari. Teemu. Macron Teemusta. Onko se serkku? Joo. Veronumerot ja kaikki kirjoittaa tänne, että